Tervetuloa saksalaisen lautapeliteollisuuden pariin. Tänään tarkastellaan sellaista peliä nimeltä Mexican Trail. Tämä on Roy ja Katie Parsonsin suunnittelema peli, joka loppujen lopuksi ei ole kovinkaan hyvää. Muun muassa tämä kansi näyttää siltä, että tämä on suunniteltu parissa tunnissa ja tehtykin samassa ajassa. Kun nuo junatkin ovat yksinkertaisesti kopipastettuja ympäri ruutua ja dominutkin niin näyttävät ihan huonoilta. Mutta monen asian voi antaa anteeksi, jos itse peli on hyvä. Katsotaan sitten, mitä laatikon sisältä löytyy. Paljon dominoita, keskuslaatta, jokaiselle pelaajalle oma väri ja mikäs tämä on? Onpa kamala ääni! Seis! Seis! Noin, loppuhan se. No kuitenkin, katsotaanpa miten tätä pelataan. Ha! Saan tuplavuoron. Jee, tuplavuoro. Nyt minä en pysty pistämään. Voitin. Älä nyt, et sinä vielä voittanut. Tässä on vielä 12 kierrosta jäljellä. 12 kierrosta jäljellä. Voiko kukaan jaksaa tällaista peliä pelata 12 kierrosta? Ei kukaan jaksaa edes yhtä kierrosta loppuun asti pelata. Tämä peli on surkea. Siinä ei ole päätöksiä, siinä ei ole strategiaa. Ja kaiken lisäksi se on niin pitkä, että ei kukaan jaksa sitä ikinä pelata loppuun asti. Tiedättekö, mitä tällaisille pelille tehdään? Sitä potkaistaan, jos ette tienneet. Sitä potkaistaan, jos ette tienneet.